tässä välissä, kun mä otan Oona, mä oon tässä paikalla, hän on tulossa järven päästä. Loput on meidän karavaanereista, tai miten sitä kutsutaankaan, seurueesta, on lähtenyt jo kauppaan ja tankille. Voi varmaan kuvata videoaloituksen. Eli tervetuloa uuteen jaksoon jo. Ja tää on Jämijärvi, eli Big Meat-jakso, niin ottakaa jotain syötävää ja kohta päästä näkemään hauskan videon. Ja hienoja autoja totta kai. Tänä vuonna Golfi jää tänne ja mä lähden ilman autoa. Mennään näyttelemään Oona-autoa ja nauttimaan jämeistä. Pitkästä aikaa. Viime vuonna ei tullut käytyä. Kesä alkumerkki kun pääsee jämeille, mutta keli on kyllä aika semmonen suht harmaa. Ei ollut aurinkoinen Turku, vaan harma Tuusula enemmänkin. Kauheen mekkala, mutta me ollaan jämillä. Nyt kun on herännyt tähän päivään, Monsterella avulla tietenkin. Meillä kävi iso tuuri. Äijät on päästänyt meidät mökkiin nukkumaan. Ei tarvinnut telttailla tällä kertaa. Seuraava yö myös ollaan täällä. Varsin kun keli on vähän harmaa. Ja aamulla on itse asiassa vittää melko paljon. Eilen en kuvannut mitään, koska ajattelin ottaa chillisti. Nauttia siitä ekasta päivästä tai yöstä oikeastaan, kun me tultiin joskus 8 jälkeen alueelle. Niin, tänään on pääpäivä ja kohta lähdetään alueelle. Käy kattelemaan vähän autoja. Ja pääasia ihmisiä jämeillä. Hey man, let's get it. I can pay the bill, I will never tell on my dog. I was mixing in baking soda blend with the raw. Niggas fake as hell, acting like you him, but you flaw. Why the real dime? Why the fuck niggas taking off? This for real, ain't no deals. Niggas paying what it costs. Know some scammers that can get you right, just paying for the sauce. Say you broke, ain't got no money, damn, sorry for your loss. I'm a businessman, I can buy your bitch and write her off. Bitch, I write the rules, tipping up under my palms, flipping them up with the saw, moving them with like a phantom. I stand in the shadows of pop as they come in the bar. Tilling the part and I'm marking the pocket, the whipping, I'm hopping out under the stars. They don't really want it, but they really gonna get it, cause I'm in this too deep and jump. Melkein välipysähdys. Vois kuvata vielä vähän lisää autoja, mutta loppupeleissä on parempi keli, mitä voinut ajatellaan, mutta tuonne päin kun katsoo, niin voi olla, että kohta jyriisee ja oikeastaan tuollekin päin. Eihän tosta
ei se näy eteenpäin. Kun tuossa on... Joo, siellä pitäisi olla mettää, mutta ei sitä ole siellä. Ja nyt itse asiassa alkaa sataamaan. Ilo loppui aikaisemmin kuin ajattelin. Just sanoi, että on hyvä keli. So half-assed. Oletpas kostea. Tykkäätkö mun vihreistä tulpista? Mun mielestä ne on aika söpöt ja ne sopii keltaisen. Ei tykkää. Ne on turkoosa. Eikö vihreät turpaa? Se on sinisen ja vihreä sekoitus. Mun mielestä. Eikö turkoosi ole vihreä? Siis alun perin vihreä sävy. Vai? Oi! Terve. Päivää. Päivää. Hyvä. Sait auton. Siinä se on. Romu. Onko se tehty nyt ne alapallot? Ei oo vielä. Ei saatu vielä valmiiksi. Okei, mutta kulmat vissi oli säädetty, mä katsoin vähän. Ne Okei. sentään. Hyvä. Mä removaan. Pääst perille. Toi ajettava pois. Se voi tehdä sitä, kyllä, kyllä. Täällä ollaan. Se on mahtavaa. Hyvä tuote. Oikeesti tuntuu, että mä kuristun tähän vielä. Kun on hyvä designeri tehnyt näitä ja näitä kaikkia autoja. Tää en mä tiedä, tää hyökkää Niin mun päästä jotain. Ja pluga arti.ruo Instassa. Pistäkää merkille. Kyllä. On hyvää. Mä oon pettynyt tästä. Norsun teko on nahka. Mutta on aivan tyylikäs. En oo muuten ikinä nähnyt tätä sisältöä. Se sopii tähän väriin. Käyttöauto check. Kato, tältä pitäisi näyttää sisusta. Vaikka se olisikin käyttöauto. Nyt on ollut mustaa Hei, aika. mä oon just imuroinut. Opeta! Noniin. Onks pakko Se on vittuilla? ollut silleen 2 kuukautta ilman imurointia. Se oli aika paskaa. Noniin, ei mulle sit mitään sanottavaa. Kiitos. Melkein tai syömistä pitää hakea, koska ei olla eilenkään syöty. Oikeastaan kun tultiin tänne, niin ei varmaan mitään muuta kuin jotain pientä snacksia olla syöty ollenkaan. Nälkä on ollut kyllä kovaa ja ehkä, jos tuolta löytyy jotain hyvää safkaa, niin me voitais ottaa se. Mut, ihan hiton tyylikäs Porsche. Häiritsevää kun mä näin itse. Hei. Kuvaaja kameran toisella puolella. Jep. Pitää jotain syömistä. Ootko käynyt katsomassa ollenkaan mitä siellä tarjolla? Se luonnos oli aika jees. Siinä oli riisiä ja kananvastiketia. Okei. Ihan hirveet. Tykkään tosta liveeristä. Ihan hullu. Siis tää Chromio oli oikein valinta, kun se vähän niinku sekoittu taivaan kanssa. Ja sit se näyttää siltä, että se meni vähän niinku läpi autosta. Ihan hullu. Tuli hyviä kuvia. Ei ollut turha editointi illalla. Tai silloin joskus yöllä, kun sä lähet editoimaan. Juu, jep. Siis ne on IGs. Ainakin osa oli. Ai niin, tota mä en oo nähnyt ollenkaan itse asiassa. Ihan vituisesti. Osmo oikeessa käsissä. Jep. Jos kun mä kuvasin, niin se näytti jotenkin hakaaselta. Se vaati vähän harjoittelua. Joo. Joo. Ei. Haisee ihan sähkövalolle. Mitä vittua, se haisee kalalle. Haista nyt.
Jep. Hyvä keskustelu. Ihan niinku akku ois mennyt tai jotain. Haista meidän kameraa. Vaan sniffaile muita kameroita. Ei sentä satuloita. Ai se ei sähköpalolle tuo kamera. Puhaltamaan. Ei tää vittu jälkeen kuiva. Mä laitan sen meidän koneeseen sen ison pyyhkeen. Info on mulle 10 minuuttia ennen, mä tuun kuvaamaan se. Ja mä olin sen herätyksen, aloin nukkumaan. Mä heräsin tuntiin myöhemmin, Atte oli soittanut mulle kuulimaan, kun Atte oli puhumaan. Joo. Nyt ei mitään pelleilyä, mennä katsomaan mitä safka siellä on. Se tuolla on jotain. Ja sit tuolla on jotain. Täällä en oo muuten ennen käynyt edes. Tuollakin on jotain leipiä. Tuolla on jotain. Tuollakin joku lounas. Näyttää vähän tyhjältä. Jos me ei kysy, että saaks niitä hamppareita ja noita puteettomina. Ai tuolta pihalta? Niin. Let's see. Se on se. Erittäin paljon hienoja autoja täällä. Ja keli on ollut hyvin vaihteleva, mutta se ei kyllä haittaa sinällään, vaikka taivas on ton värinen, eikä ole aurinkoa niin kuin jämeillä yleensä on. Toivottavasti edes olisi stripillä sitten aurinkolasku, se olisi erittäin kiva. Mut kävisitkö sä tämmöisellä taksilla? Tää on kyllä aika härskin näköinen. Tuli meillä itse asiassa vasta, kun käytiin tuossa kaupassa. Ei oo ihan perinteinen taksi Veikon seudulla. Miten on maistanut jämi tähän asti? Ihan hyvin. Joo, tää ei ollut kyllä mikään ehkä paras kelien puolesta. Ihmisten puolesta kyllä joka kerta ihan erittäin hyvä. Oho, kävelin lammikkoon, mutta ei se mitään. Keli on vähän kehno. Se on kyllä fakta. Mutta niin se oli kuulemaan viime vuonnakin silloin kun mä en oo käynyt. Kalusto on hyvä. Ihmisiä on vähemmän kuin normaalisti, mutta kyllä ihan ymmärrettävää, koska keli on vähän huonompi. Tällä kertaa oli ruokatarjoilua enemmän kuin normaalisti. Eli se oli ihan jees. Löytyi jopa neidille ihan omat ruuat. Kyllä tästä on nautittu, vaikka mitä on ollut. En tiedä, periaatteessa me voitais kävellä tuosta ylös. Joo. Hiukan vielä väsymys painaa, koska eilen käyty kumminkin molemmat töissä aamusta. Sen jälkeen painettiin tänne. Ja sen jälkeen oltiin hereillä johonkin, niin varmaan johonkin 6 aamuun, about. Niin tällä hetkellä vaikka kuinka tässä on syönyt ja virvoitusjuomia ottanut, niin ei oo mikään kevyt olo kropassa kuitenkaan. Ehkä se tästä, ehkä se kun keli vähän parantuisi, ehkä myös mielikin ja sama aika voisi olla, että tulee vähän lisää voimia, mutta tää on ollut ihan huipputuote. Eilen päästi vähän katselemaan lähempänä ja oli oikeastaan tarjous jopa käydä ajamassa sillä, mutta en mä ehkä. Mutta erittäin hyvä tuote. Se on Samin. Oon mä varmaan näyttänyt jo aikaisemmin. Mut jämimopot on valtannut nykyään taas keneen kanssa. Aika monella nykyään on. Ja se on ihan siisti asia. Foxikin on päässyt mökiin. Mitä? Foxikin on päässyt Mastalla tänne. Tää on siis ihan hito huipputuote. Melko simppeli, mutta sit samaan aikaan tässä on niinku tyyliä erittäin paljon. Ja me ollaan itse asiassa just heidän mökillä.
Kiitos Foxille ja T-porukalle. Itse asiassa tölkki on vaihtanut kulmaa. Aikaisemmin kun se oli laitettu sille 4:30, nyt se on vähän kääntynyt. Vähän kampereja lisätty, ihan perinteisen tyyli. Se on roopea auto. Sekin on ollut kyllä viimeisen päälle jo tosi pitkään. Ja tähän itse asiassa on joitain juttuja lisääntynyt. Mun mielestä siinä oli ainakin penkien takaosat maalattu. No nyt ei näe, koska ei ole CPL-filtteriä ja ei näy ikkunasta läpi. Ja itse asiassa tähän on lisääntynyt noin engreivaukset noihin takavaloihin. En ole rehellisesti varma, että mitä kaikkea muuta on tähän lisääntynyt, koska tässä on tosi paljon kaikkea pientä, mitkä tekee tää auto kokonaisuuden. Mut yksi kyllä, minkä mä en nähnyt vielä kertaakaan liveenä, niin meidän kaveriporukasta Petja, hän on saanut EQ1 ja siihen malliin, että se on oikeasti aika huipputuote. Se on metallilla levitetty, aivan jäätävä leveät porkin. Onkohan noin 19, jos mä oikein muistan. Jos on väärässä, niin korjatkaa, mut tää on kyllä Loaded Fanatics vahvistus. Kuten voi nähdä Tuulilaisen banneristakin. Mut erittäin huipputuote. Erittäin. Mut muutenkin kaluste ei ikinä petää täällä päin. Koska esimerkiksi toi 190, mikä on tuolla, niin perinteinen jämibuilli, maksimikamperit, japsivanteet ja koppo on vähän rujoa, mut muuten auto on aivan länässä ja totta kai se on static. Onko roskaa täällä näin paljon? No joo, se on kyllä totta. En mä tiedä mihin me mennään, mutta me mennään tonne ylöspäin. Niin kohta tulee jonkin verran liikuntaa, ilmeisesti. Tultiin johonkin tämmöseen. Ollaan siis... No. Suht korkealla. Tuolla on alue, missä on autot. En mä tiedä, tällä laajakulmalla oikeesti näyttää paljon kauempana. Tuolla päin on strippi, missä me käydään mahdollisesti illalla kuvaamassa ja kattelemassa autoja. Ehkä Audiakin kuvata siellä. Kyllä tän jälkeen ainakin vähän väsyttää. Tää kävely on ollut kyllä pitkä ja kivinen matka. Tulipahan täälläkin käyty, en oo käynyt ennen kylläkin. En oo hirveästi yleensä kovin kauas tuolta alueelta kävellyt. Yleensä kun mökki oli jossain tuolla, sit alue on tossa, niin sitä on tullut pysytty kyllä siellä. Tääkin on uusi kokemus, ihan kiva. Lähetään takaisinpäin. Nyt me tuu semmoista mummovauhtia täällä. Älä naura. Joo, katto on vähän matala. Tuollahan menee. Mä ehkä kävelin vähän liian nopeasti tästä pois. Mä en tiedä mikä tää väsymys on, mutta väsymys on. Niillä on 2-2. Mitä hitto? Sinne meni. Lähdetään varmaan käymään mökillä ottamassa pikku välilevot. Koska ei oikein jaksa. Ja sitä vettä oikeesti aika hitosti. Käydään kääntymässä siellä päin. Toivottavasti äijät on paikalla tai edes joku, niin päästä sisään. Okei, meillä on ovikoli. Joo, ei hätiä. Mutta tää on tämmönen vähän väsyinen vlogi siinä mielessä, että kyllä kunto on vähän loppu tässä vaiheessa, kun huonolla yöunilla ja eilen ollut töissä koko päivää. Ei ole eilen tullut syötyäkään, niin tätä se tekee. Ja tietysti tähän varmaan pakko lisätä ikää 30V, niin kuolema. Verottaja, vie mun tienaamani pääs, sit don't give a fuck. Hita silti money down. Ihan paino mies, ei mitään hätää. Toi tällainen sieltä. Joo, oikeassa aika lähetti. Just sille ajo matkalle sopivasti iski. Ja itse asiassa heti helpotti. Reppu selästä paperi, mun fiilis niinku. Reppu selästä paperi, mun fiilis niinku turisti.
Mä teen näytä nudisti. Sex on the beach, vaikka mä onkin absolutisti. Jos kuolisit tänne liikä ihmisen mä surisin. Avaraluonto. Valon puolesta on niinku oikein mainio. Siis tänään on muutenkin, Tasainen, hyvä. tänään on muutenkin ollut aika hyvä valotus. Joo, niinku kamerassa näyttää tosi hyvältä. Joo. Kyllä se huutaa sitä etulippaa aika pahasti. Ja tois jos tää niinku puskuri jatkuis silleen pari senttiä niinku enemmän vielä alaspäin, niin se on niinku oikein hyvä. Jep. Ei tää niinku puskuri ota. Joo, mä itse asiassa edes huomannut, että sivussa olevia ai. Täällä on sitten ihan hirveä tuuli. Mä en tiedä miten tää mikki selviytyi tästä tuulesta, mutta jos kuuluu jotain, niin me käytiin kuvaamassa Audia äsken spotilla. RS Medialle isot kiitokset. Mukava tyyppi ja hyvin tekee työnsä. Tai mitä sönkytän taas. Erittäin hyvät kuvat. Täällä keli rupeaa olemaan vähän myrskyä. En mä tiedä näkeekö noista puista, että kun noin heilu tossa. Niin. Meillä on tässä ajatuksia, että jos kävisikö mökillä vielä pyörähtää, vähän lepää, vai jääks me tänne Venaille, että pääsis tripille jossain vaiheessa, 10 jälkeen taisi olla virallisen tiedotuksen mukaan. Mut jos ei, niin en mä tiedä. Kyllä se mökkikin kelpaa oikeastaan. Pitää vähän funtsia tässä, vähän viileitä rupeaa olemaan. Ja käytiin muuten Huhtasen auto, en mä tiedä kuvasiks mä ollenkaan siitä, mutta se on vähän puhtaampi, kun käytiin ajamassa mökkitietä, niin se meni vähän kuraseksi. Mut pakko mennä kyllä auto. Pikkusen äänimaailma muuttui, kun menee auto sisään. Mutta joo. Kivasti menee tää. Saatiin kuvia. Sain taas kamerakuumen päälle. Ja joo. Ihan kiva fiilis. Sait kuvia? Jee. Jee! Jee. Vähän väsyttää. Siis väsyyttä oikeesti reippaasti. Mut koitetaan selvitä huomiseen asti. Mä koitan kuvata sen verran mitä pystyn. Yritys on kovaa ja toivottavasti mä saan editoida tää video ajoissa, koska mulla on vähän ongelma näiden editoinnin kanssa. Joo, yhteistuumi tultiin kyllä siihen ajatukseen, hei, too low. Ei oo semmoista asiaa olemassa kuin too low. Mutta tultiin vain yhteistuumia, että ehkä me voitais lähteä, kun kello on 9. Ei se mitään, ollaan ennenkin lähetty reissua sille suht extemporena keskellä yötäkin. Mutta ajateltiin, että jos lähtis kuitenkin kotiin. Siis tää keli on aivan järkyttävä. Sanottiin heipaat, laitan vielä loppuporukalle viestillä ja ei mitään. Kiitos kavereille, että sai majoittua. Oli erittäin kiva ja oli kiva nukkua muualla kuin autossa tai teltassa. Ja oli kiva henki ja nähti kavereita. Keli valitettavasti on surkea, mutta se ei ole kenenkään vika. Tämmöstä käy. Se on ihan fine. Hyvä matka meille. Hyvällä mielellä jatketaan sitten ajamista kotia päin. Toivottavasti ilman actionia. Ja on meillä sitten kivaa. Hitto. Olipa tiukka mutka. Noin. Taittuu. No ei siellä ole aika iso kivi. Siellä oli Ei kivi. taittunut. Oho, ei taittunut. Oho, uusi lippa. Ei oo lippaa. Ei ole lippa. Villisekas ei. Niin, ei ollut se. Oli ville eläin. Ei voi Mut. pistää häkkiä. Höpöttelyt varmaan sikseen ja en kuvannut kaikkia autoja. Tuo on mun siis ihan ikuinen ongelma, että en mä ikinä pääse kuvaamaan kaikkia autoja, koska kumminkin mäkin oon ihminen ja mä yritän nauttia tapahtumasta. Tietysti kuvasin mä jotain autoja. Siinä ei ole järjestystä eikä silleen, mistä mä oon eniten tykännyt tai mitään. Mä vaan mitä satun kuvaamaan, mä kuvaan sinne. Ei mitään. Ollaan takaisin Tuusulassa. Nyt vaan kotiin ja niin paljon lepoa, koska kroppa on aivan hito väsynyt. Väsymys voitti tällä erää. Ja mä menen nukkumaan. Kiitos Jämi, kiitos Big Meat 2026. Ja kiitos CDLC, että järjestitte edelleen tätä tapahtumaa, koska se on kyllä aivan huippu. Ja myös kiitos kaikille kavereille. Oli taas
tullut paljon lämpimiä muistoja ja jutteluhetkiä. Mutta nyt nukkumaan. Kiitos kun katsoit tämän jakson. Ja me nähdään seuraavassa.